No niin, hyvää huomenta vaan. Taikka päivähän tää jo oikeastaan on. Että hidas aamu. Meillä on sen verran iso tuo lähtönumero niin, ja lyhyt matka tuohon kisapaikalle. Niin, kello on jo yli 11. Että... Vähän on ollut silleen, että mitä se juhlas. Vähän semmonen odoteltu vaan, että joko päästäis lähtemään. Mutta lievestuoreen kisa olisi nyt tänään eessä ja tosiaan niin vähän urassa ajamista saattaa olla. Mä veikkaisin 140 on lähtönumero ja en tiedä, kelihan on nyt kuitenkin parempi kuin mitä tässä nyt on viime kisassa ollut, vai mitä mieltä olet? Joo, ainakaan nyt tälläkään hetkellä ei saa lunta, että sillä tavalla varmaan tiet ei ole niin pyperinä. Ja ovat varmaan saanut nyt kaavittua, kun se oli suojaa, niin sitä polanetta, mitä nyt on tullut sitten, sitä höttöä siihen, niin ovat varmaan saanut pois. Siinä voisi olla ihan jääpinnassa. Niin. Niin, ja pakkasta oli viime yönä ja nytkin on pakkasta. 3,5 astetta pakkasta näyttää tuo auton mittari, että niin. Aika jees kyllä niin. Mielestä. Ja yleisöllähän tämä keli on, tämä mainiolla penkalla, että ei ole liian kylmä eikä ole liian lämmin. Kyllä, just näin. Lisävaloharjoituksia on tiedossa tänään. No joo, mä luulen kans, että se huoltoon päästään varmaan ilman valoja ja siinä ne on lyötävä paikalle, että se on sitten viimeiset sitten mennään no, tai se toiseksi viimeinen on varmaan just pahin muille, että se on semmonen hämärä, että ei millä valoista ole semmoista hyötyä, mutta eikä se viimeinen ole sitten varmaan. Tämä on jo ihan pimmeä tässä. Viimeinen taas on kyllä pisin, se oli 15 kilometriä. Joo. Siinähän pääsee vielä sitten työntelemään pimeässä ihan ettei mitään. Niin, tulee kyllä sitä harjoitusta sitten. Sillä tavalla ihan hyväkin toisaalta nyt ottaa sitten irti tuosta isosta lähtönumerosta se, että me on seuraavana viikonloppuna Kangasniemi-ralli ja siellä ollaan kuitenkin sitten isommalla numerolla liikenteessä, niin siellä on kans varmasti lisää valokeli sitten illasta, niin saa nyt vähän tuntumaan siihen, kun sitä ikään kuin ei ole mitenkään reenattu. Niin. Nyt tuolla ledivalolla ei ole ajettu kertaakaan niin kuin talvella. Niin, kyllä. Niin katsotaan. Otetaan ilo irti ja hyöty kai käyttöön niin sanotusti. Niin. Koitetaan mennä mitä vaan pystytään. Ja... Niin. Normaalisti. Ja viimeinen kilpailu nyt tähän talvikauteen Evo 3. Joo, niin huomenna vaihdetaan sitten, jos vanha, kaikki menee... Palvelija. Niin, jos kaikki menee, niin kuin ollaan suunniteltu, niin huomenna aamuna aloitetaan live-lähetys ja ruvetaan vaihtamaan sitä moottoria sitten tohon noin. Ja se on sitten valmis se, siltä osin. Niin, sillä on viimeksi ajettu vuosi sitten Suomussalmella, joo. Niin, missä se sai kyllä kyytiä ihan riittävästi. Kyllä. Ja ilmeisesti jotakin jälkiäkin siihen jäi, kun alkaa ykköspytyssä on vähemmän puristuksia. Niin. Jokuhan ajattelisi, että eihän semmoista moottoria kannata paikalleen laittaa, mutta kun. Se on nyt. Toistaiseksi tällä hetkellä ainut, mikä sinne voi laittaa. Niin, se on vähän nyt se laitetaan ja sillä mennään ja ei oikeastaan muuta. Niin. Se Evo 3, kun ei kelpaa tuommoinen, auto ei kelpaa tuommoisena noin AKK-kilpailuihin. Niin. Siinä nyt joudutaan semmonen jumppa nyt tekee meidän. Mut ei se meitä haittaa. Ollaan me hakattu päätä seinään ennenkin. Niin, kyllä. Joo. Niin, sellaista. Katsotaan mitä siitä sitten. Kyllähän me sen tietää taas, kun nyt Evo 3 jälkeen, kun lähtee ajaa Evo 2, niin ensinnäkin se sielumaisema, kun on niin erilainen. Ja no, se jo kertoo siitä, kun pitää lyhyempi perävälitys vaihtaa siihen. Että... Niin, vaihdetaan samalla. Hyöpi perää siihen vielä. Niin, meillä on
sama kuin Keuruulla. Ja niin kuin koko tämä alkukauden kisat, mitä on nyt ollut, niin taitaa olla hyvin sama. Takapyörät on vaihdettu. Niin, takapyörät on vaihdettu. Viime kisaa vaihdettiin ne, mitkä meillä oli varalla, niin ne vaihdettiin taakse. Joo. Kehitellään nyt sitten sinne Kangasniemelle, on jotain tulossa, ehkä vähän parempaa pyörää. No joo, näitä näkyy, olisi MLA alkavaa ehkä alla. Niin. Saa nyt nähdä. Jännänä. Niin. Että otetaan nyt se on. Otetaan sitten kuva, kun ne on asuttu. Niin, kyllä. Joo. Mutta ei tässä oikeastaan sen kummempia. Tää keli on niin hyvä, että katsotaan jos saadaan vaikka live-lähetystä tosta jostain tai vähän laitettua vaikka huollosta tai sitten tässä niinku kun odotellaan lähtöä tai jotakin. En lupaa mitään, mutta tilaisuuden tulle, niin mä laitan kameran kuvaamaan ja saatte live-lähetystä tältä päivääkin sitten sinne. Niin pysykäähän kuulolla niin sanotusti. Niin, suuriahan tässä nyt ei. No katsotaan, näppäileekö Pete tietokoneella. Niin, inkaarivideoita normaalisti me on sunnuntaisin niitä inkaarivideoita teille laittanut tulemaan sitten, että nyt sitten kun sunnuntaina on muuta puuhaa, niin saattaa olla, että ei ihan kaikkia ainakaan kerkii, mutta koitetaan nyt jotain laittaa teille sitten tulemaan sinne, vähän inkaariakin. Että. Niin, ja se varmaan nyt alkaa silleen kohtuun aikaisen se live-lähetys. Niin. Live-lähetys, että katsotaan. Mä tarkennetaan sitä aikataulua vielä tämän päivän aikaa, kun vähän mietitään, että monelta aloitetaan, mutta aamulla olisi tarkoitus aloittaa. Niin, kuitenkin se on sitten illasta sitten pois, kun siinä on sitten muita hommia ja muuta illalla. Kyllä. Saatas se ja sitten se on oikeastaan nyt ainut mahdollisuus meillä tehdä se silloin se vaihto. Kyllä. Kuitenkaan ei sitten ole aikaa enää kisoihin. Kyllä. Pitkälle. Ja jos siinä nyt tulee jotain, että löytyykin odottamatonta juttua, niin on sitten aikaa reagoida. Kyllä. Keritään vielä korjata vaikka mitä. Niin, ja kun tuokin nyt on vielä arvotus, miten se hakkaa tuolla, kun ajetaan, niin joutuuko sitten vaihtamaan noita ohjausniveliä ja muuta. Niin, kyllä. Sitten oltaisiin valmiina Kangasniemeen. Kyllä. Kuitenkin ajetaan sitten niin kuin normaalisti tuolla Toyotien seassa, niin sanotusti. Niin Toyota-merkkiluokassa yksi Lada. Niin, kyllä. No, mutta terve. Tässä oli varmaan tällä kertaa nämä kuulumiset, niin Joo. Palataanhan myöhemmin. Hyvä, moro. Moro.